Eli sen jotenkin sen yhteisyyden ylläpitäminen olisi varmaan jotenkin niin kuin tosi tärkeää. Joo, kyllä, mutta se ongelmana on, että miten siitä tehdään niin kuin sellaisia asioita, että sen niin kuin saisi niin kuin toimimaan. Kyllähän mä ajattelin, että jonkinlaiset esimerkiksi niin kuin työmaakokoukset, arkikokoukset koton, missä pohditaan sitten sen raksan edistymistä, kotiasioiden edistymistä. Niin kuin kahden eri työmaan kokoukset, niin, sekä rakennustyömaan että sitten sen kotiarki. Missä työmaan. Voidaan sitten pitää ehkä ottaa niin kuin asialistalle, pitää todeta, että kuinka niin kuin rakennusprojekti etenee, miten siellä rakennusvaiheet, budjetit etenee, miten kotona etenee lasten kanssa, lasten asiat, miten terveys ja tietenkin miten parisuhde, missä kohdassa niin kuin siellä on niin kuin pitäisi niin kuin piikata, missä kohdassa pitäisi niin kuin vähän sitten tehdä jotain muita huoltotöitä tai ihan semmoista niin kuin ylläpitoa. Jaa, että sitä pitää myös, onko sille läheisyydelle aikaa, onko seksille aikaa, ylipäätään niin, kuuntelemiselle. Niin, ja voi kuvitella, että kun molemmat on väsyneitä, niin että siinä ihmisten erilainen tarve seksiinkin ja läheisyyteen on varmaan, että joku ajattelee, että se on viimeisenä listalla, että tärkeimpä hoitaa nyt nämä muut. Niin. Ja joku taas erityisesti kaipaa silloin, kun on rankkaa, niin sitä, että saisi olla paljon toisen lähellä. Kyllä, juuri näin. Saisi sitä huomiota. Mutta jonkinlaiset tämmöiset, niin kuin ihan, mä tiedän, miten ne sitten kukin pariskunta tai perhe järjestää tämmöisiä, tai jos mahdollista järjestää tämmöisiä työmaakokouksia, onko ne sitten hyvä, että ne on siellä työmaalla itsessään. Että, ja mä ajattelin, että kyllähän se varmaan sekä sille miehelle, jos mies sitä tekee, on tärkeää, että niin kuin muut näkee sitä edistymistä ja hän voi kertoa vaikeuksista ja hankaluuksista ja miksi asiat on vaikeita, että ne näkisi, niin kuin voisi näyttää paikan päällä. Ja myös sitten sille niin kuin naiselle ja ehkä lapsille nähdä sitä niin kuin tulevan kodin edistymistä. Niinpä, joo. Että missä siellä mennään ja mitä siellä tapahtuu ja mihinkä se ruokapöytä sitten tulee. Niin, että se olisi niin kuin jotenkin yhteinen juttu koko matkan ajan. Ja siinä sitten, siinä lomassa pitää näitä niin kuin miettiä parisuhteen tilaa ja muun perheen arkipäivää. Ja niin tämmöiset niin kuin pienet aina muistaisi juhlia. Kun saa jonkun huoneen valmiiksi tai jonkun lattiavalon tehtyä tai maalattua jotain tai saa niin kuin jonkun projektin valmiiksi, niin on se sitten kakkukahvit tai pienenmuodoiset harjannosteet, on se sitten perheen kanssa tai sitten vähän isommalla porukalla. Mutta että olisi niin kuin sellaisia pieniä niin kuin hyviä hetkiä, juhlia. Joo, pienten tavoitteiden juhlimista. Kyllä, okei, no toi kuulostaa kivalta. Niin sitten se jotenkin tuottaa, niin kuin se tuottaa näkyväksi sitä edistymistä. Ja sen lisäksi sit siinä on jotain niinku semmoista yhteistä, yhteisöllisyyttä ja sellaisia hetken taukoja siihen. Eli keventää just sitä rankkuutta.